No niin, ja moro moro, tänään vaihdetaan Samaraa öljyt. Samaraa öljyt. Pistää aika auto lämpeämään. Ja moottori. Moottori lämpeämään. Siirretään tätä on keskellä pihaa. Keskelle pihaa tasaiselle on helpoin vaihtaa öljyt. Muistatte varmaan silloin vajaa vuosi sitten, oliko lokakuun vai marraskuun, kun mä tein videon siitä, kun vaihdoin öljyt tähän näin. Mä vaihdoin silloin ne, minkä vittu ne olikaan, Castrolli vai minkä öljyt olikaan, niin ne vaihoin, niin ne on mennyt tosi musteksi. Tosi mustaksi muuttunut. Tosi mustaksi ne öljyt mennyt, niin laitan nyt ihan uudet samalla. Vittu, vois vetää vielä vähän kauemmas. Tuohon noin. Kastrolliöljy, ne on mennyt ihan mustaksi. Niin nyt vedetään tilalle tämmöset. Tepoilin Gold Ash Full Synthetic Motor Oil. Tää on Made in Finland. Ja vaikka on se öljy, raaka-aine tullut Venäjältä. Ja sitten öljyn suodatin Wixin. Ja arvatkaa mistä tää on tehty. Wix Oil Filter Made in Ukraine. Ukrainalainen! Katsotaan mitä tää Lara tykkää vai meinaako ryssät valata vittu Ukrainan suodattimen ihan paskaksi. Katsotaan mitä tapahtuu. Otetaan vähän aikaisen pöristä siinä. Katsotaan kävi muuten Monster Camping Iden ihmeet kohtaavat 2014. Siellä tuli käyty ja tuli nähty se kolarikin mikä oli silloin siellä. Missä yksi lada meni ihan vittu paskaksi. Mut onneksi ei mitään pahempaa sattunut. Pum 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 pum. Ja tää ei oo mikään vähäpäästöinen paska. Huomatkaa sieltä tulee kaikkee Hyvät päästöt. Uudet nää iskarit kiessä ja nyt on renkaatkin oikein, koska mä säädin ne yksi päivä. Nyt on hyvä, mutta annetaan tuon vielä pöristää, että ne öljyt menee vähän silleen paremmaksi, että jatketaan se kuvaamista. Kattokaapa näitä vanhoja öljyjä. Tää on vittu ihan pikimusta. Ihan pikimustaks mennyt. Ja nyt se näyttää tietty ihan, että olisi ihan täynnä kuin ihan täynnä koko tikku, koska just pyöritin moottoria. Nyt vaan pitäisi ottaa noin vanhat pois tuot. Miksi mä vittu teen tällä? Ei tälle oskaan tuntea. Tää toi eka irti. Tommonen sinne. Tää on 4 litran pönikkäät, sen pitäis riittää. Kohtaa sun sormet ihan paskassa. Ui, en edes sotkenut sormi. Toivottavasti nää kaikki mahtuu tähän. Kai ne mahtuu. Se maho, niin sitten voi vittu vaan voi sanoa. 4 litran toi astia, niin kai ne siihen mahtuu. Tännehän menee se joku 3 vähän päälle. Joo, tää vanhan suodattimen irrotus on perseestä, kun tää on täällä näin ahtaas välissä. Toivottavasti sen sais just silleen, eikö melkein. Mikä tän kamera sais? Ja se tippuu. Vittu, mä en kuvaa tätä, kun emme saa tätä kameraa mitään. No niin, ja helpostihan toi vanha lähti ja uusi heitä sitten tilalle. Tää pitää öljyllä kastaa tää rinkula tossa. Mulla on tuolla, mä en tota vittu vielä avata. Mulla on tää kontissa jotain Pilteman ihmeöljyä. Kostutetaan sillä.
Tästä ei paljon mene. Pysytään sillä. Oho. Niin. Sitten pyöräytetään paikoille. Eipä muuten tuo vanhakais ollut tiukassa kiinni. Lähti ihan käsivoimi irti. En tiedä mikä se vuosi sitten he vittu sit saanut millä. Kolme neljäsosa kireellä. Käsi kireessä suunnilleen. Mitä työkalua tässä tarvii? Uusi suoraten kiinni. Pyytää vähän öljyä. Vanhoja öljyä tuot ympäriltä pois. Noniin. Sit se on varmaan aika lailla kohta valunut. Vähän vielä valuttaa. Antaa valuttaa. Noin. No niin, kattokaa kuin mustaa tää öljy on. Ihan pikki mustaa, saatana. Ihan pikki saatana vitu musta. Joo. Sit kaadetaan vaan uudet kilelle. Kaadetaan uudet kilelle. Ja sitten käynnistetään ja katsotaan onnistuko. Sitten tuo öljynpainepalo sammui, no niin. Nyt on uudet öljyt vaihdettu. Uudet öljyt vaihdettu. Pitäisikö sit kirjoittaa tuon ylös? Mulla on tällään huoltokirja. Siis lukee kaikki mitä huollot tehty. Huoltokirja, paljon meillä on mittarissa lukemia. Mikäs päivä? 6.9.2014. 250 759 kilometriä. Öljyt. Tää täältä on takas paikoilleen ja tää auto otetaan käyttöön sitten taas tota noin talveks. Tuo takavero oli vittu talvella ja kun ei siinä ois lohkolämmitintä ja sit se on muutenkin, ei talvirenkaita siihen ja sit se on muutenkin niin hyvässä kunnossa vielä, niin ei viitti ruostuttaa sitä, kun tää on jo niin ruosteinen, et ihan vitun tämä. Onks tää nyt hyvä? Joo, se on siinä aika lailla samalla paikalla. Kattokaa, siinä on Samaran moottori. Teen ehkä sillä jotain joskus. Ei. Joo. Öljyt vaihtu tähän näin. Tää oli tämmönen video, joo. Enkä ole muuta sanoa koskaan. Moro.